Böö. Tänään on sitten semmonen, tää on nyt sitten se video, kun mennään vaihtaa tää mun 528 Avanti siihen sähköavantiin, jonka olen siis tilannut ja sopinut sen kaupan, mutta nyt sitten päästään oikeasti vaihtaa näitä koneita. Mutta tätä on nyt vaivannut se semmonen kitinä tuolta apulaitehihnalta, mitä mä oon ihmetellyt, mikä se on. Ja nyt mä sitten vähän googlettelin tai tekoälyt kysyi, että mikä se voisi olla se kitinä. Niin tekoäly oli sitä mieltä, että kannattaisi tarkistaa toi hihnojen tai hihnapyörien linjaus. Että jos siinä on vähän heittoa, niin se saattaa aiheuttaa sitä kitinää. Mulla on nyt sitten tässä tällainen metalliviivotin, niin tällä voisi vähän yrittää katsoa, että onko noin nyt linjassa sitten noin hihnapyörät. Sitten sanottiin myöskin, että voi myös olla, että jos hihna on liian tiukalla, niin se vinkuu sen takia. Niin sitä voisi vähän myöskin löysätä sitten samalla hihnapyörää. Tai siis laturia löysätä, niin se vähän auttaisi taas tuosta havaimia. Nyt katsotaan, miltä se linjaus nyt näyttää eka. Tää nyt ei ole tietysti ihan helppo katsoa, kun nuo hihnapyörät on eri paksuset. Ei siinä ihan hirveetä eroa ainakaan näyttäisi olla noitten välillä. Tai sitten tuo pystysuunta. No, se on kyllä hankala katsoa. Tää on liian pitkä. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Siinä olisi ehkä milliheitto tuossa vesipumpun ja kampiakselin hihnapyörän välissä. Mutta ei siinä ole mitään säätömahdollisuutta. Ehkä me sitten vähän säädetään löysemmälle hihnaa ja katsotaan, että mitä se tekee. No niin, katsotaan mitä se nyt sanoo. Kyllähän se vieläkin vähän kitisee. Eiköhän se on nyt siinä. Mä en nyt mitään paremmin sitä osaa korjata, niin se on sitten jonkun muun ongelma tästä lähtien. Mutta ei se nyt ainakaan sillä rikki ole, vaikka se vähän ärsyttävää niin onkin. Noin, ruuvit kiinni ja vähän vielä putsataan, tuossa on jotain kagia. Nyt on kyllä ihan jäässä tää mun lavetti, voi hitto. Eihän mä saa tonne kyytiin, kun tää on ihan jäässä. Tähänkö tää nyt kaatu, että traileri on niin jäässä, ettei tästä varmaan tarvi yrittää. Tää on ihan peilijäässä.
Oi voi. Pitäisikö kuitenkin yrittää? Siitä voi kyllä tulla damakea, mutta yritetään nyt kuitenkin. Piikitä voi jättää kyllä tänne. Ei mitään toivoa. Vauhdilla vaan, kyllä se näköjään meni. Nämä mun liinatkin on aika rapeet. Näitä ei varmaan tarvi yrittää kyllä laittaa kiinni. Voi, kaikki on ihan jäässä. Eipä osannut rekkamies aavistella, että liinat on näin jäykkää tavaraa. Saiskohan nää nyt sitten pois täältä sinne sisälle sulaa? Toi vois lähteä. Ihan kiva, että se nasautti nyt tähän tällaisen 10 asteen pakkasen, niin nyt sit kun pitäisi vaihtaa konetta, niin saa sormet jäässä täällä pistää näitä liinoja. Ja sitten lähdetään. Sitten mennään. Tässä kohtaa alkoi kyllä ahistaa, että nytkö tää loppu tähän tää mun kaupan teko. Käsijarrun jäässä. En siinä sitten auttanut muuta kuin mennä kysymään sieltä sisältä, että olisiko nyt jotain ongelmanratkaisua tähän, koska ne varmaan tuntee tämän käsijarrun mekanismin aika hyvin. Ja sitten sovittiin, että saadaan peruuttaa toi auto tonne talliin ja siellä sitten mekaanikko tulee katsoa. Nyt tässä vielä viime hetken vastoinkäymiset, kun käsijarru jääty yön aikana kiinni. Onneksi täällä on taitavat mekaanikot paikalla, niin ja auto saatiin tänne sisälle sulamaan. Ja sitten jos se lähtee, niin toi lava kippaa sitten, jos sä ajat eteenpäin. No niin, ei kauaa kestä.
Nyt ollaan tultu tänne Vantaan Avant-liikkeeseen. Mikä tämän nimi on varsinaisesti? Tämä on Vantaan Center, Vantaan Avant-centeri. kyllä. Ja nyt meillä on tässä tällainen E5, mitä on vähän tässä mietitty ja pähkäilty ja hierottu kauppaan. Näin on. Ja tässä se nyt on Joo, valmiina odottamassa. kyllä. Ja renkaat löytyi ja mitäs tässä oli muuta? Se takahydrauliikka sitten piti olla täällä. Joo, Se on eli siellä. toinen kaksitoiminen hydrauliikka laitettiin tuonne taakse, niin kuin oli puhetta. Ja osaaks nyt sanoa, että mihin mä kytken nyt sen mun peräkärryn kipin sitten kumpaan? Eli se tulee niin kuin näin. Joo, okei. Siellä on töpseli. Lataustöpseli löytyy sieltä, se on täyteen ladattu. Joo. Onko jotain ohjekirjoja? Manuaalit löytyy sieltä, Joo, koneen paperit. joo. Siellä on vielä Eli tää on nyt vähän niin kuin uudemman käyttöohje, kun siinä se on, uusi koska se on akku. päivitetty versio. Joo, Ja siinä on nyt sitten ton uudemman mallin aivan. manuaali. Joo. Selvä. Ja sitten me laitettiin OptiControl, Niin se oli Sulle. siinä. Joo, niin pystyt käyttämään sitten laajempaa mallistoa noita työlaitteita. joo, Myöskin niitä, joissa on sitten sähköisiä toimintoja. joo. Eli se sitten tulee tänne se sähköinen johto Joo, se on Tänne nyt siellä pikaliittimelle. Siellä alimpana on se sähköpiuha ja työlaitteen sähköpiuha kytkeytyy tuohon. Joo. Eli Nyt ei tarvitse erillisiä piuhoja. monta toimintoa sillä saa sitten niin kuin lisää. Sillä saa nyt, se voit niinku kahta eri sähkötoimintoa Joo, käyttää Joo. Aurassa esimerkiksi. okei. Eli periaatteessa kun tässä on hydrauliset 2 ja sitten vielä lisäksi 2. Niin, Eli eli hydraulitoiminnot ja käännöt ja sitten taas erilliset siiven Joo, liikkeet sähköllä toimivat. joo. Miten sitten tuo takahydrauliikka, niin mistä sitä ohjataan? Onko se Eli tänne on tullut nyt sitten tämmöinen 1-2-nappi. Aha, okei. Eli kun sä paat virrat päälle, katsotaan, niin vihreä on 1, eli silloin se on tonne eteen. Eli Okei. se on se Joo, päähydrauliikka. Ja sitten 2 punaisella, niin se Noniin, tulee sitten selvä. tonne taakse. joo, Eli se on tullut tähän nyt Okei. sitten lisää. joo. Ja tähän piti laittaa joku 12 Siitä voltin. 12 voltin lisävirta, Joo, että niin se toimii, niin se on laitettu tähän myöskin Joo. sitten. all right. Ja täällä on sulle se Sitten on vielä se majakka kylki. Erillinen sitten. kylki. Se täytyy johonkin tonne sitten sijoitella. Kyllä. Ja tosiaan renkaat sitten vaihdettiin. Ja, Joo. niin se olisi aika lailla niin kuin Se on ajoa sitten vaille siinä. valmis. Niin. Pitäisikö nyt hetki pätkä ajaa ihan tässä metri, niin että nähdään, että se kaikki liikkuu. toimii. Nyt muistan nyt kaikki, mitä piti kääntää mihinkin asiaan. No nyt ei tarvi muuta kuin antaa Runtua. runtua. Joo. Niin. Oho, sehän lähti ärhäkästä. Saiko ton piipityksen pois jostain? Se voidaan katsoa, että saadaanko mä luulen, että me saadaan se Joo, tuolta kytkettyä semmoisen off-asentoon, että se ei piippaa. joo. Saiko ton hydrauliikkapumpun nyt pois päältä jostain? Ilman, että sähköjä kytkisi pois? Ei vissiin. Ei. Joo. All right. Ja täältä näkyy sitten, koska on seuraava huolto. Joo, Melkein 400 tuntia vielä. kyllä. Mitäs sitten, mulle ei tule kauheasti vuodesta tunteja, niin mikä No on mielellään kerran vuoteen. kerran vuoteen huolto. Joo. Joo. Ja täällä on sitten, näihin voidaan sitten perehtyä noihin valikoihin sitten erikseen. Niin sieltä se näyttää, se on eilen ladattu, niin se on edelleen se 100. Joo. Näyttikö se jossain arvioidun työajan Joo, se näyttää se on? sitten kun se tossu vai? Onks joo, eli siellä on nyt jos se vain tällä lailla hurisee, niin se on 13 tyhjäkäynnillä tuntia 51 minuuttia. Joo. Niin sä sieltä näet sen sitten, että Joo. mikä sillä tietyllä hetkellä, Joo. niin jos sä jatkat sitä, niin kuinka kauan se kestää. Aivan. Ja mitäs tuossa on jännite, akujännite varmaan. Joo, että tuossa on nyt lämpötilat ja sitten tuolla on se latausprosentti. Mitä lämpötiloja nämä on? Itse Onko asiassa tuo akkupaketin lämpötila? se on tämän
lämpötila varmaan mikä on tässä ympäristössä. Joo. Mä en ihan tarkkaan tiedä Joo. mikä noitten... All right. No eikä me sitten tehdään paperit ja lähdetään uusiin seikkailuihin. Niin. Eihän siitä paljon muuttunut noin niinku No ei, on se äkkiseltään. vähän ehkä erilainen, mutta aika pitkälti 500 sen pohjallehan se on Niin, rakennettu. kyllä, Että joo. tämähän on sikäli, että alun perinhän tämä E5 oli niin kuin lyijyakulla. Joo, Ja nyt sitten on laitettu Avant Powerin oma tekemä 13 kilowattitunnin joo, akku. joo. Eli se on päivitetty uudella akulla sitten niin kuin Niin voidaanko tämän sitä vähän päivän, kurkata vielä? tämän päivän versioksi. Siitä nostetaan, joo. Toi on mukava, kun toi on tullut noin helppokäyttöiseksi toi yläkansi. Ei tarvitse ruuveja availla. Niin nyt kun vaikka virrat on päällä, niin täällä joku pumppu Se kuitenkin vähän hurisee surisee. jonkun aikaa, se sammuu siitä Joo. itsestään. Se hurina loppuu. Ja oliko se niinku jotain öljytäytteinen se Joo, akku? eli se Tuolla on akkukennosto se akku. kennosto on Näkyy jotain vihreä mötikkä. nesteen sisällä. Joo. Et se on niin kuin litium-ioniakku. Onko tää joku antenni vai mikä lie? Onko tässä olla jotain etäohjausta? Ei siinä muista etäohjausta ole, mutta tosta en kyllä osaa Joo. sanoa mikä systeemi on tuo. Kyllä. Selvä. Eli se on ihan nyt tämän päivän versio. No niin, se on ihan niinku uutta vastaava noilta osin. Kyllä. Ja ei tää nyt paljon ollut tunteja muutenkaan. Että... Ei ole, mutta nyt on huolettomampia tunteja kuin Kyllä. Joo. Ei ala laturihihna vinkumaan. Niin, lyijyakun kanssa. Niin. Kyllä. Niin, miten muuten, mikä näiden tarina oli, kun siis nämä oli nyt mennyt Amerikkaan, oliko nämä esittelykoneita? Joo, ja sitten sinne oli, tai ne on niin kuin esittely- ja myyntivarastoon sinne. Joo. Ja sitten kun tuli uudet omat akut ja tämä lyijyakkuversio ei ollut mikään suuri sukseen, niin, Joo. ne nyt sitten tuli sieltä päivitykseen sitten Joo. tänne. Joo. Eli tiedätkö paljon niitä tuli sieltä kaiken kaikkiaan? Jokunen 10, Joo. olisiko 15-20 Joo. konetta. Eli niitä nyt sitten tulee tässä myyntiin varmaan. Että... Niitä tulee myyntiin jo ja tällä hetkellä on myynnissä. Joo. Myynnissä meiltäkin tästä löytyy yksi Joo. samanlainen Joo. versio, niitä vaan kysyy senttereissä. Joka sentterissä on Okei. näitä koneita. Ja nämä tuntuu liikkuvan helposti, että jos ei just siellä sentterissä ole sitä konetta, Joo. niin se saadaan sinne, jos näin halutaan. Kyllä. Että ei ole väliä, vaikka ei just siellä ole. Joo, tässä on kyllä ihan niin kuin hyvässä kunnossa nämä niklattut osat, että ei minkäänlaista syöpymää. Mutta joo, ei kai siinä. Hei, semmonen mun piti kysyä, kun mä sain lahjoituksena sellaisen takaseinän, niin siinä sanottiin, että se pitäisi olla 50 milliä korkeampi silloin se turvakari. Niin mitä se tarkoittaa? Eli se tarkoittaa sitä, että siinä on tietty määrätty korkeus, mikä tämä pitää olla. Joo. Ja esimerkiksi 500 sarjalaiseen, niin kuin tämäkin, niin sä et esimerkiksi pysty vaihtamaan tai saa vaihtaa penkkiä. Okei. Ja sitten jos sä laitat esimerkiksi kevyt hytin jälkikäteen Joo. 500, niin siihen pitää vaihtaa 600 turvakaaret, että saadaan Ahaa. korkeus, koska se on rajoitettu tämä mitta. Joo. Niin No mitäs jos mä vaan leikkaan siitä seinästä palan pois? no se on sitten Okei. se on Mutta sun, siis mä en vieläkään ymmärrä, että miksi se pitää olla korkeampi. se on suunniteltu sille isommalle Joo. Niin, okei. Että siinä ei ole välttämättä muuta kuin, että niitä ei haluta tehdä kahta eri kokoista seinää. Niin. Joo. Okei. Ja näissä on sitten 5 senttiä lyhkäisempi tai matalampi turvakaari kuin 600 sarja. Joo. Pystyisikö tähän laittaa jonkun 5 sentin korotuspalat? Kaikkihan pystyy tekemään, mutta sitten se on se turvakaarin Niin. se luokitus Joo. häviää niin se siitä. häviää sitten. En Ei sillä lailla suosittele. Ei nämä oikein istu nämä muovit, jos nostaa. Joo. No, se on sen ajan murhe sitten, jos tulee laitettua sitä tai ei. Niin. All right. Mennään me paperin tekoon sitten. Joo. Pääset kotiin vielä tänne. Tai itse asiassa Vai mitä me tehdään? Onko meillä mitään? ei meillä oikeastaan ole muuta. Sieltä tulee lasku sulle perässä ja Okei. on- Ei tarvitse edes papereita tehdä, kun homma laskutustiedot on kunnossa. kaikki on kunnossa. Niin Okei.
No sittenhän tää oli helppo homma. Tää on meillä helppoa tämä. Niin no, tuntuu olevan. Kyllä. No mä ajan varmaan sitten ton auton tonne pihalle ja lastaan siellä. Saadaan se Tässä on näköjään tää valurautainen tää. Miksikä tätä sanotaan tätä osaa? se on toi kasipala vai miksikä sitä nyt sitten. Sillä on monta nimeä Joo. koiranluu. Niin. No mut hei, ei kai sitten muuta kuin kätellään kaupat. Kiitoksia. Kiitos kaupoista. Niin lähdetään uusiin sähköisiin seikkailuihin. No niin. Joo, perä edellä. Mikä? Me piti katsoa se torvi. Niin joo. Tuolla on ainakin toi. Asetukset. Saada kyllä. Okei. No täytyy katsoa, jos sieltä ottaa johdon irti, jos se alkaa ärsyttää. Niin. Onko tässä jotain säilytysohjeita, siis että saako säilyttää pakkasessa? Saa. Tietysti se. Onks niin? Vähän vielä. Nyt on varmaan hyvä. On hyvä. Joo, kiitos. Joo. Tuossa on sitten se, että oliko me puhuttu tästä akusta se, että kun se on siellä nesteessä. Joo. Kun sä laitat sen lataukseen, niin se ensimmäisenä lämmittää sen nesteen siellä. Joo. Ja sitten rupeaa ottaa siihen akkuun. Kauan se... Silloin se akun täyttyminen on nopeampaa, kun se on lämmin. Ja myöskin sitten sä lähdet liikkeelle lämpöisellä akulla. Okei. Kauan se sitten lämmittää sitä? Osaatko sanoa sitä? Mä en osaa sanoa, ei se aika nopeasti se neste lämpiää. Niin. Niinku, No niin, nyt olisi paketoitu Avanti, niin päästään sitten tästä liikkeelle eteenpäin. Katsotaan, vedet oli lava kiinni, ettei kallis kuormakin. Sinne jäi 528 Avantille, että jos nyt joku on kiinnostunut tuollaisesta hyvin pidetystä entisöidystä Avantista, niin videot löytyy, että mitä kaikkea sille on tehty, ja niin se löytyy tuolta Vantaan Avant Centeristä sitten. Toivottavasti pääsee hyvää kotiin sekin. Tuossa vielä lopuksi puhuttiin, että tuommoisen dieselavantin niin järkevillä tunneilla niin ei siinä vuosimalli niin ole väliä, että onko se nyt ihan uusinta vuosimallia vai 10 vuotta vanha, että se käyttöarvo on siinä ihan yhtä hyvä kuin uudessakin, että saa vähän kohtuullisempaa hintaa, ja kuitenkin tää on tosi vaikuttava tää Avantin varaosasysteemi ja politiikka, että vanhoihin koneisiinkin löytyy vielä 10 vuotta sen tuotannon jälkeen varaosia, niin on kyllä mukava harrastellakin tällaisia vehkeitä, kun varaosat on turvattu, eikä ole mitenkään pahoissa hinnoissa, paitsi se laturi. Jotkut tietyt, lähinnä nuo moottorin osat, niin ne on jotenkin niinku ihan käsittämättömän hintaisia. Tietysti niihin pitää laittaa katteet päälle, mutta omat osat on sitten selvästi halvempia noissa Avanteissa. Ja nyt sitten viedään Avanti kotiin, ja mulla ei vaan kotona kauhaa ja tässä on lähipäivinä tulos lunta, että pitääkö mun lähteä nyt hakemaan se kauha sieltä mökiltä, kun tässä meni vähän pidempään tässä vaihtoruulianssissa kun mä kuvittelin, koska toi piti nyt sit vaihdella sitä konetta ja sitten vielä asennella noita lisävermeitä tohon, niin tässä meni pari viikkoa vähän pidempään kuin mä luulin.
en mä nyt sitten päässyt ehkä enää tänä syksynä kauheasti siellä mökillä mönkimään. Että nyt sitten odotellaan vaan lumia, että pääsis pukkailemaan pihassa lumia ja ehkä vähän naapureittenkin lumia, koska eihän se oma piha nyt kovin pitkälle riitä. Kyllä me tuossa vähän mun Avant-aseveljen Petrin kanssa mietittiin, kun hän on siellä Kuopiossa, on kanssa hankkinut Avantin tänä vuonna, ja uuden lumikauhan, siipilumikauhan vielä kaikilla herkuilla, että pitääkö me nyt hankkia lumitykit sitten, että saadaan lunta työnnellä siinä pihassa. Se varmaan kulkisi ihan sopivasti tuossa Avantin vetokoukussa se lumitykkikin, niin sehän olisi kätevää sitten. Olisi omasta takaa lumetkin. No niinhän siinä sitten kävi, että kyllä mä lähdin hakemaan sitä kauhaa mökiltä, eli ajoin illalla 160 kilometriä ja aamulla sitten takaisin toisen 160 kilometriä, koska seuraavaksi päiväksi oli luvattu lunta. Ja seuraavana aamuna oli sitten pikkusen tätä lunta tullut vihdoinkin. Vähän pääsi raapimaan sitä pihaa sitten sillä kauhalla. Ja kyllähän se hyvältä tuntui. Aika ärhäkästi vastaa kaasua tai potikkaan toi sähkömoottori, ettei ole sellaista viivettä siinä lähdössä. Et senkaan vähän täytyy opetella, miten se lähteminen meni sille jouhevasti. Muuten tuntui kyllä jämylle pelille. Odotellaan nyt kunnon lumisateita sitten vielä tässä. Varmaan sitten seuraavalla videolla palataan sitten lumitöihin. Mutta kiitos kun katsoit ja käy kommentoimassa miltä nyt näyttää uusi E5 sähköavantti. Mitä toivoisit, että tällä koneella nyt sitten tehdään tässä talven aikana ja mitä haluaisit tietää muutenkin tästä E5:stä? Käy tykkää ja käy tilaa kanavasta vielä tilannut ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!